Moro, moro. Mikuli täällä taas. Tervetuloa Mikulandia YouTube-kanavalle. Nimi on muutettu. Toivottavasti se muutos näkyy. Ajattelin, että yhtenäistää vähän tätä systeemiä, mitä kanavalla on. Tällä kertaa olisi tosiaan tarkoitus osa 11 ja rakentelua enemmänkin. Ja olen kerännyt jotain matskuja tässä valmiina. Otetaan tämän jälkeen vaikka pieni pätkä nopeutettuna, jos joku haluaa katsoa keräilyä. En nyt usko, että siinä mitään ihmeellistä katsottavaa on, mutta kuitenkin. Kiitos kaikille, ketkä ovat subscribanneet, ja lisää kaivattais. 20 puuttuu edelleen satasesta. Olisi ihan kiva, jos sais muitakin mukaan. Ja kommentoikaa ihan reippaasti vaan hyviä tai huonoja asioita. Kaikki otetaan vastaan ja palaute on aina hyvää. Toivottavasti tällä kertaa kuvanlaatu on vähän parempi. Minecraftissa oli pikkasen huonompi, koska oli jäänyt asetukset mulla vähän vikaan. Nyt on korjattu, joten pitäisi näyttää huomattavasti paremmalta. Mutta ei siinä mitään. Tarkoitus olisi tosiaan rakentaa, ja mitä me rakennetaan, niin tonne olisi tarkoitus tehdä blokki tuohon noin. Siihen jonkinnäköinen portti. Mä saan mun tulevat vesidinot tohon. Ja varmaan tosta vedetään muuri tohon. Se nyt ei ole ihan pakollinen, mutta sit se ainakin suojaisi. Toisaalta tän altakin pääsee läpi. Mutta näillä pitäisi nyt mennä. Jotaa tossa jo keräsin. Näitä mä en muista, onks mä nää näyttänyt muuten viimeksi. Laitoin kaikki ammot ja siihen liittyvät tonne. Aseet tonne, mitä mulla on. Tein tällaisen ja vetäsin tästä nämä kaikki laatikot tänne. Huomattavasti mukavempi, kun ei tarvi miettiä, mikä menee mihinkin. Tähän mä jätin vielä satulat, dino-osat, mitä täällä nyt onkin. Ja valmiit rakennustarvikkeet, mitä nyt on jäänyt tai mitä on löytynyt. Mun mielestä mitään sen kummallisempaa ei ole tullut. Ton mä vissiin taisin näyttääkin, eli siinä on bansai. Mä oikeesti pidän tästä. Tää on niin äärimmäisen nopea ja tää tekee todella paljon damage. Toistaiseksi ton verran. Siitä voidaan myöhemmin sitten kehitellä. Onkohan tänne tullut eguja? Ei oo, äsken tyhjensin. Joo. Vois tosta hörppää. Syödään vähän ja mitäs me tarvitaan? Heitin tänne nää, mitä mulla on valmiina. Eli noit tarvitaan. Me tarvitaan nyt sit kuitenkin tossa. Stone Fence Support, eli näitä tarvittaa, sit mä saan sen hienosti pistettyä. Mikäkään määrä olisi hyvä?
varmaankin joku 40. Noi on ihan hyvä, tykkään rakentaa noilla, eli mä teen noista sen alun perustuksen, mitä mä seuraan, ja noitten päällä saa hienosti rakennettua sitten, mitä tarvitaan. Sitten me tarvitaan behemotteja ainakin 2 kappaletta. Niihin tietysti. Hetkinen, teinkö mä just väärän? Tein. Trapdoori. Noin. Hieno alku, ei siinä mitään. Eli otetaan uudestaan ja wood. Oh no, see. Hieno alku tosiaan. Mä sitten onnistuin tekemään sen. Taas tosta 1-0-0 ja puu. Mä en oo varma kelpaaks noin. Taas vaikka 3-5-0-0 puu. Toivon mukaan kelpaa. Joo, hienosti meni taas. Pitäis lukea oikeesti mitä tekee, niin ei kävis näin. Eli näitä me tarvittais 2. Näitä me tarvitaan silloin myös 2. Noin voitais ottaa nyt tuolta. Niin mä voin käyttää kyllä myöhemmin, ei se nyt hukkaan sinällään mene, mutta eli kyllä se käyttää noita. Se on erittäin hyvä, koska niitä mulla oli enemmän. Sitten. Eli 2 tollasta ja en mä usko, että lasi pysytään ihan stonessa. Mä luulen, että me tarvitaan XL, ei varmasti tarvita. Mä luulen, että me pärjätään näillä larkeilla, eli tehdään näitä nyt vaikka. No joo. Mikä multa loppuu? Et oo tosissa, statsia meni noin paljon. Voi. Ja sitä mulla on vielä ton verran. Kyllä nyt näin aika pitkälle pärjätään. Katotaas toi, noin, noita paikkailuun. Pystynkö kävelemään? Pystyn. Alright, mennään näillä. Ei pitäisi olla mitään ongelmia tuolla suunnassa. Katsotaan, muistanko vielä, miten tätä käytettiin. 0. Tähän pitäisi keksiä joku, ettei tarvitsisi keskellä seisoa, mutta ehkä se siitä myöhemmin joskus sitten selkenee. Katsotaan, ei ole mitään vihulaisia. Joo, eli tässä pitäisi olla mun mielestä tarpeeksi syvää. Joo, on tässä. Tässä on tarpeeksi syvää, joten mun tarvis vaan blokata periaatteessa tästä. Tosta noin, eli otetaan vähän takapakkia. Takapakkia ja laitetaan vaikka ton sijaan toi. Laitetaan tohon toi. Noin. Näillä meidän pitäisi selvitä nyt tosta ja nelonen valmiiksi. Mä oon aika hyvä uimari, niin mulla ei pitäisi olla siinä mitään. Katon, että toi mun varmaan pitäisi. Aha, okei. Okay. Ei mitään tota vesityyppejä. Mä taas komento takaisin, mä haluan rikkoa ton toi pois ja noin. Nyt jos sä tuut sieltä, niin voi olla, että sattuu. Sen ei pitäisi välttämättä havaita mua näin pitkältä, mutta mistäs mä en tiedä. Aha, okei. Okay. Emme siis ota tota pois. No sitten ei mitään muuta, kun lähdetään vetää näillä eteenpäin. Ja toi tulee kyllä sellaista tahtia tuolta, että
Se voi olla, että se hyökkäilee kohta. Tää on muuten astetta. Haastavaa laittaa sitä näköjään tänne. Etkö nyt voi? Voitko nyt mennä? Ei. Se kyllä kiinnittyy muihin suuntiin, mutta... ei niinku suostu menemään tonne. No sittenhän näin. Koita nyt pysähtyä. No voi vehenä. Se ei mennyt yhtään hyvin. Tästä voi mennäkin pitkään tovi. Mä en muistanutkaan miten hankalaa tää oli. Okei, vaan ottais vähän happea. Jaahas. Älä nyt sano oikeesti, että... no joo. Alright, palataan kohta. Mä odotan ton yön. Täällä ei näe nyt oikeesti juuri mitään, niin... katsotaan. No niin. Päivä tuli. Mä sain sinne vähän jo asennettuukin. Mut nyt loppu materiaalit, eli täytyy lähteä tonne yläkertoihin. Ois ollut varmaan helpompaa vetää teleportinkaan, mut tää on vähän hankala paikka siinä oikeesti, niin menee noi maanmuodostukset silleen, että mä en saa sitä oikein tasaisesti blokattua. Katsotaan nyt, saanko mä oikeesti tästä toi pois. Saanko mä oikeesti tehtyä tota niin kuin mä haluan vai pitääkö mun palata piirustuspöydän ääreen taas. Näähän täältä loppu. Noin. Ton pitäisi riittää. Sitten mennään täältä vaan takaisin. Ei vissiin muuta ollut. Kahto taas. Jos ei muuta, niin mä olisin tietysti voinut laittaa tuohon toisen portin. Se on tyhmän näköinenhän se on, mutta... Mutta. Syödäs vähän. Tyhmän näköinenhän se on, mutta sit sen olisi ainakin saanut kunnolla blokattu. Tommonen tästä tuli ja tuohon tietenkin jäi tollaan rako, että se pitää korjata. Tää nyt ei ole mikään ihme. Täältä ei nyt ainakaan pitäisi. Tosta saattaa tietysti päästä joku läpi, mutta en usko. Toisaalta tässä tehdään se ihan loppuun asti. Noin. Nyt sieltä ei ainakaan pääse kukaan. Tohon voisi tai olisi saanut toisen portin viereen. Sittenhän sen saisi sillä blokattua ehkä. Mutta mä mielellään yrittäisin käyttää näitä. No, toikin meni sitten pieleen tosta. Tää välttämättä näin oikein toimi. Pitäis saada tää noin tuolta vielä pois. Noin. No. Osus nyt. Noinikkaasti. Sitten vaan ruvetaan uutta vetää ja... pitäisikö mun kokeilla oikeesti tota... miten se blokkais? Sitten kun mä en näe. No niin, mun pitäis laittaa toi... toi ja... se kyllä blokkaisi hienosti ton yläosan. Hienosti ton, tai siis ton sivun. Ja mä en tarvi sitä auki laittaa kuitenkaan, niin se voisi olla ihan...
se on vähän liian korkeuksella. Se jumittaa tohon, niin tiedättekö te mitä mä oikeasti? Se on nyt siinä. Vähän hölmön näkönenhän se on. Mutta tota, oho. Happi loppu. Jahas. Toi zoomi jää välillä päälle inhattavasti. Noin. Hölmön näkönenhän se on, mutta tässä toi säännöt siihen. Auto close. Manual. No. Ei niin hyvä kuin olisin halunnut, mutta hei, jos se pitää öpiöt loitolla täältä, niin sehän on ihan hyvä. Se ei muuten pidä. Tostahan nää pääsee pääsevät aivan hyvin yli. Noin, vähän suojaa. Mä en tiedä, saaks mä tohon laitettua näitä. Katotaas, menikö se. Se meni tohon niinku tolleen. Mut jos mä sen kautta saan laitettua noita muita, niin tota. Tää on niin tarkkaa, että mä en muistanutkaan mitä niin inhottavaa oli täällä veden alla näitä tehdä. Täällä on liikkuminen, mulla on varsinkin vielä niin nopea toi uiminen, että hop, että mä meen aikamoisia vauhteja täällä, kun mä yritän jotain saada aikaiseksi. Noin, saatiin aika hyvin siihen. Tää vielä jonneen tonne, niin sit ruvetaan tsiikaamaan, miten meni. Noin. Ei tuu todellakaan kaunis. Mutta pitäis riittää. Meidän tarkoituksia avalla mainiosti. Jotain nyt sentään saatiin tohon tehtyä. Vetäs muuten tuolta tonne ja toi tohon ja toi tohon ja noin, ja mä vähän luulen, että mä käyn ottaas täältä matskut tästä lähistöltä noihin. Mä en oikeasti jaksaisi kävellä tonne ylös asti. Joo, mä tiedän, tässä menee enemmän aikaa näin, mut mutta menkö. Fiberi olisi ihan kiva saada. En mä muista tarviiks sitä nyt. Mun taas pää niin jumissa, että ei mitään tolkkua, mutta jos sitä tarvii, niin otetaan tästä varmuuden vyöksi. Ei kyllä vissiin, koska hän mä käyttänyt äskenkään. Marjoja kyllä tarvitaan, että sinällään meitä haittaakaan tee. Noin. Sitten me tarvitaan vielä puuta. Harmillisesti mä äskettäin kävin täältä kaikki puut läpi. Tai kaikki. Todella paljon tästä ympäristöstä, niin täällä on pikkasta hazardia niissä. Voisi olla enemmänkin, mutta
melkein sanon, että olisi ollut oikeasti helpompi vetää, no niin, vetää itsensä tosta hissin kanssa tonne ylös. Antaa tän olla. No, mut hei. Välillä tää on tällaista. Mukavaa vaihtelua kyllä tuolla dinojen käsittämiselle on tämä. Ei tarvi aina olla tuolla säntäilemässä tutkimassa. On kiva rakennellakin välillä. Pitäisi periaatteessa enemmänkin ja tähänkin olisi voinut käyttää enemmän aikaa. Ja mutta. Stone. No, S plus Stone. Kiitos. Ja rakennetaan nyt vaikka. 10 on hyvä määrä. Noin. Sitten me voidaan siitä ottaa. Vähän hitaasti liikutaan, mutta. Joo. Tää nyt mikään huipun näköinen on, mutta ei tosta nyt hirveästi pitäisi läpi tulla kukaan. En ainakaan usko. No okei, tohon jäi taas tollain väli. Ihan sama. Ei kiinnostaa. No eihän ne riittänyt taas. Päästäänkö me tähän? No ei päästä siihenkään. Seisotaan tässä sitten. Nyt haluaisi hukkua kuitenkaan. S plus ja Stone. Siinä. Hirveästi enää pitäisi tarvii niitä. Toi pitäisi riittää. Törkeen näköinen toi kyllä on. Mut. Niin no, en nyt ottanut huomioon tuota yläosaa. Yksi, kaksi, neljäksi ne nyt tarvitaan lisää. Otetaan vielä kerran. S plus Stone. Jotta ei pääse unohtumaan. Noin. Jo tohon jää inhottava rako. Täytyy se fiksata joskus, mutta nyt ei oikeasti. Mä haluan täältä vedestä. Tai en mä haluu vedestä pois sinällään. Vedessä mitään vikaa on, mutta tää rakentaminen täällä on ihan kaoottista. Tää on vähän kysymysmerkki. Siitä ei näyttäisi pääsevän yli. Ja oliks täällä? No joo, täällä on pieni rako. Sieltä ei pitäisi tulla kukaan. Sen näkee sitten. Pientä rakoa jo. No eikä me tolla mennä. Villisti veikkaan. Eli tähän mä nyt saisin sitten noita. Vesidinoja. Ja kun kerran tossa ollaan, mä haluaisin saa sen myrkyllisen. Se olisi aivan unelma. Tuolla oli noin pari. Käydään katsomassa. Toivottavasti noin paviaanit ei tule. 220. Tarvisin itse asiassa sellaisen myrkyllisen, koska. Sillä pystyisi sitten kesyttämään noita muita. Sellainen olisi sitten seuraavaksi saalistettava. Se, että millä mä sellaisen saan tuolta syvemmältä tänne matalemmalle, niin se onkin sitten ihan eri asia. Tämä meni aika hyvin. Ei voi valittaa. Parikymmentä minuuttia väsäilyjä, eikä se mennyt pitempään aikaa. Joo, ei se kaunis ole. Kenen piti muuten katsoa tältä ei pääse läpi. Ei se kaunis ole, mutta ei sen tarvikaan. Toi pitää varmaan jossain vaiheessa sulkea, jos tuntuu siltä, että tänne tulee dinoja
jotka ei pitäisi, samoin kuin toi, se menee ihan oikeasti yhdellä portilla. Ja tota, en mä usko, että siinä sen kummempaa. Nyt vois vielä keksiä hetkeksi jotain pientä puuhaa. Mä en jaksa nyt ruveta kesyttelemään yhtään mitään. Sitä voisi mennä tietysti. Ahaa, kiitos. Ja vois muuten läpi noi kaikki muutkin. Vois mennä tietysti tota. Jaaha. Hops. Morjens. Siellä oli Eku poikinen. Mitäs teillä? Tässä just teit pienen pökälä. No tämähän meni sit hyvin. Olisiko täälläkin? Nää nyt kaikki sit läpi. Joo, tätä vois mennä treenaamaan, tätä kaveria. Jee. Kyllä kelpaa. Otatko sen, kiitos? Kiitos. Sullakin oli siellä. Noin. No eikö teilläkin nyt olisi voinut olla? Kakatsin marjat suoraan sanottuna vaan vähän sit siihen. Noniin. Ja sä et tee siinä mitään. Alright. Ei, kun ei. Edelleenkin. No, kiitos. Tietysti Gagatsin marjat ja laitetaan noin tonne ja nää tänne. Aika hies alkaa olee siellä. Tänne vois vetää noita. Heitetään kaikki järjestykseen. Nää. Tonne. Ei kyllä paljon jäänyt nyt sitten. Onks täällä? Joo joo. Hyvin pystyy kävelemään, älä viitti valittaa. Ulotus nyt siihen. Noin. Järjestellään pikkasen, niin tää on mukavampaa. Niitäkin on ihan kivasti tossa. Noinikast. Tää itse asiassa ihan turhaa täällä palaa. Siellä oli metallia, mitä mä löysin tosta matkalla. Doin. Paljos meillä muuten on metallos? 3500. Ei siis juuri mitään, ja tota on noin vähän. Mä en pitäis metallia kans käydä etsimässä, mutta se taitaa olla offline. Offline juttuja. Ja nyt sit ten. Mun pitäisi oikeasti treenaa toi malini, koska se taitaisi olla paras. Mun pitäisi käydä hakees meinaan vielä aika paljon, jolla mä nyt ihan väärin muista, niin Fabletti Arkeen. Mikä se on? Celestiaali Apexi Fabled siinä. Eli 9500. Paljon tarvii. 248, ja entäs Apexi? 74 enää, eli Apexi, jos mä löydän, niin mä saan tolle satulla. Mä en tiedä, miten kova se on Maliniin verrattuna. Mun mielestä Malini on kovempi. Joten sillä pitäisi käydä hakemassa nahkoja. Kai me voitais pyörähtää pienellä paukautuksella. Katsotaan, löytyykö Apexeja. Vetäis toi päälle. Ihan kaikkia. Kaikkia öytököitä mä en viitti saalistaa. Tuolla on oriki, niin se ei vielä ole sellainen, mihin mä haluaisin mennä. Mutta ei siihen nyt paljon vaadita enää. Saisin tälle oikein jonkun kunnon paukautuksen. Ja miksi mun tarvis saada noita? Tarvin noita höyheniä. Eli en nyt muista, miltä niitä sai, mutta niitä tarvitaan seuraaviin kipleihin. Ja aika paljon. Mun olisi melkein pakko. Pakko vaan yrittää kasvattaa tän tasoja. Ja mä
en ole ikinä nähnyt yli 200 levelin mali, niin joten mä oletan, että tota sellaisia ei oo. Tosta muuten saadaan hienosti kokemusta, jos osutaan siihen. Aina unohan välillä, että kun tää on näin hiisin nopea, niin tota mulla menee huti. Siinä olisi feibletti. Sori, mut mun on pakko. Et muuten tuu siihen. Kiitos. Se oli mun. Mun on pakko niitä, jotta mä saan sitä nahkaani saalistella. No jo joskus. Tänne on tuolla kiven sisäs vai? No siellähän ne. Mitäs toi? Corrupted. Täällä on muuten jo celestiaali mielikuvan mukaan. Mennäs toi ottaa tuolta pois. Nää on vähän haitallisia. Samoin kuin noi. Katsotaan, pitää vähän putsattuna tätä mesta. Joo, niin kuin mä olin sanomassa, niin celestiaalit, niin niitä ei kyllä kaivattaisi yhtään. Miksi tuolla on muuten... Mä en ole varma, kestääks tääkään. En mä alfa... Mulla on alfaa ihan mielettömät määrät. Tää on makea paikka, mutta täällä kun törmäät johonkin celestiaaliin, niin se on silloin morjens. Alfa. Tää pitäisi kyllä pystyä tota väistämään niitä, mutta... Fable, sorry. Mä olen pahoillani. Te ootte ihan kivoja, mut... mikäs tuolla? Te ootte vielä kivempiä nahkana. Rex 400. Ekinöstää. Noin. Wow. Yksi leveli. Blueprintti. Ekinöstää. Enkä halua normaali nahkaakaan enää. 67. Ei paha, ei paha. Siitä se alkaa taas lähteä. Tarvis oikeesti pumppaa tota damake. Ja paljon. En tiedä miksi mäkin saa, minne mä laitan noita. Stamina on ihan hyvä. Pyöräytetäs vielä. Vetäs pien pyöräytys täältä ja tota... Alkaa olemaan pikkuhiljaa aika lopetella. Aika lopetella. Ei tässä mitään ihmeellistä nyt ollut. Mä halusin rakentaa vähän tota... Mä luulen, että... Mä tässä offlineina tai striiminä, niin tota... Levelöin tätä. Ja... Seuraavaksi muuten, niin tota... Voisi olla aika jees etsiä jonkinnäköisiä vesidinoja. Ja pikkuhiljaa mennä sinne vesipuoleenkin seikkailemaan. Katsotaan nyt, mitä saadaan aikaiseksi. Onks tuolla? Tarkkaavaisuus on pikkasen välillä vähän, mitä sattuu. Alfa. Ei. Joo. Mikäs sä olet? Uei! Mä en usko, että mä pärjään vielä tolle. Niillä on se erikoishyökkäys on ihan mahoton. En tykkää. Ei kai siinä sitten mitään. Muuta kuin että... Näihin tunnelmiin. Hei, kiva jos viihyitte täällä. Supatkaa ihmeessä. Tarkoitus tehdä muutakin matskua. Minecraftia pitäisi tulla lisää. Rebirth of the Nightia. Ja mulla on pientä projektia muutenkin Minecraftin tiimoilta menossa. Oma serveri. Katsotaan mitä siitä tulee.
siinä menee aikaa kyllä, että mä siitä julkaisen yhtään mitään, ellei sitten tekovaiheessa, koska se on täysin keskeneräinen. Aloitin sen vasta eilen. Mut hei, tervetulemasta uudestaan. Mikuli kuittaa ulos. Zap! Olen näin luokses lellen, lennä vaan.